itu ya Pak Bambang Gustiku. Tässä vaiheessa päivää kello on yleensä noin 9 aamulla. Mä oon juomaan mun aamupalaa. Ja samalla kun mä käyn mun aamupalaa läpi, mä käyn mun sosiaalisen median läpi. Eli tässä on noin viimeisen 12 tunnin aikana. Mä käyn kaikki viestit Snapchatissa ja Instagramissa läpi. Mitä mun seurat on laittanut nopeasti kun tässä laskee, niin niitä on Snapissa 24. Instagramissa 12, eli plus 30 viestiä mä käyn tässä aamusta läpi. Ihmiset on kysynyt kysymyksiä treeneistä, valmennuksista, vaatteista, mun elämästä, mistä ikinä ihmiset haluaa kysyä. Mä pyrin vastaamaan parhaimpani mukaan. Kyllä varmaan vuorokaudessa kiireisimpinä päivinä mä käyn varmaan 100 viestiä läpi. Ja jos miettii, että vaikka keskimäärin, jos menisi yhden viestin vastaamiseen minuuttiin, niin se on 100 minuuttia päivässä. Se on tunti 40 minuuttia, mä vaan keskustella mun seuraajien kanssa. Ehkä on se oma aikansa kuitenkin päivästä, että mä voisin sen tunti 40 minuuttia viettää mun vaimon kanssa tai sitten mä tiedän sen mun seuraajien kanssa. Yksi seuraaja tässä just kysyi, että millaista reeniohjelmaa mä hänelle suosittelisin. Laittoi mulle, miltä hän näytti tammikuussa 2018, miltä hän näyttää nytten. Eli hän on reenannut reilu puolitoista vuotta. Tässä oli hänen lähtökunta, eli tästä kunnasta hän aloitti reenaamaan. Tältä hän näyttää nytten. On mies vähän kasvanut. Sanoisin, että ehdottomasti kannattaa pysyä tuossa low volume tyylissä, eli isoja kuormia, vähemmän toistoja ja pyrin vielä nostamaan niitä voimatasoja. Eli vähän yritän yhdistää ehkä voimannostoon bodaukseen. Kovaydinmassa 1 on myös ihan hyvä ohjelma, mutta siinä on myös aika paljon volyymia. Eli sun täytyy löytää itsellesi toimiva treenityyli, että toimiiko se volyymi sulle vai sitten se voimannostopohjainen low volyyminen bodausohjelma. Nyt on ollaan matkalla parturiin ja mä käyn aika tiheesti parturissa laittaa mun naama ja parran kuntoon, koska mä sometan, niin 10 000 ihmiset näkee mun naama joka päivä, kun mä kuvaan mun lärviä, niin mä haluan pitää sen nättinä ja siistinä, koska se on mun työkalu, joka on aika outo ehkä, mutta nyt mennään parturiin laittaa naama kuntoon. Nyt meillä on alla tämmönen ihan kiva AMG-mersu, koska mun oma auto on huollossa. Ja mä sain tällaisen pienen pierun tilalle siksi aikaa. No, kyllä tälläkin pääsee, mutta toivottavasti oma kulta pieni tulisiko huollosta. Sosiaalisen median hyviä puolia on se, että sä voit tätä hommaa ihan mistä vaan, vaikka etelän avalta mä voin tehdä internet-yhteyttä. Samalla kun partaa leikellään, niin mä vastailen mun valmennettaville ja mun seuraajille. Nyt täältä tultiin matkahuoltoon, käydään hakemaan lisäravinen lähetys, mitä PPS oli laittanut mulle. En edes muista, mitä mä oon tilannut viimeksi sieltä, mutta kohta se selviää. Sitten tarvitsen sen veden mukaan. Nyt ollaan tultu matkahuollosta kotiin. Mä purkaan ton PPSOPin pakettiin, vähän kuvailen someen, mitä sieltä tuli. Sitten mä laitan reenikamppeet valmiiksi, reenijuomat valmiiksi ja lähden tonne salille päin.
Ja Arttun tuli taas tänään mukaan meidän. Terve! Jumppakaveriksi. Ja ihan perusjumppa, perus aina kun mä reenaan, mä myös yleensä kuvailen sitä itsekseni tässä puhelimella someen. Elikkä kun ollaan tälleen somessa esillä fitnessalalla tavalla, niin ei saisi reenata rauhassa, vaan nyt mulla on yksi ärsyttävä kuvaaja, joka kuvaa mua. Lisäksi mä joudun kuvaaja puhelimella itteeni ja sitten mä joudun sieltä Arttuniin samaaikaisesti vielä. Että tässä on aikamoista sirkusta tulossa. Nyt on reeneiltä päästy kotiin, oli tosi hyvä reeni. Käytiin suikussa, nyt palataan Kanaariisiin tulemaan. Tietenkin tämänkin vaiheita täytyy vähän kuvailla aina someen. Eli ihan sama mitä mä teen, treenaanko mä, lenkitäänkö mä koiria, syöänkö mä, haanko mä lisäravinteita. Käytäis koko mun päivän, koko mun elämän, mä aina kuvaan tonne puhelimeen. Ja seuraavaksi mä teen ruuat loppuun, pakkaan ne mukaan ja lähdetään töihin. Vinkki, jos noudattaa jonkinnäköistä ravinto-ohjelmaa, niin kannattaa panostaa niihin ruokiin. Se ruoan laittoon, se ruoan makuun, se tekee erittäin paljon helpommaksi niiden samojen aterioiden syömistä, kun sä oot pikkusen laittanut jotain mausteita, jotain hyvää kastiketta sä oot luonut siihen, että se oikeasti ruoka uppoo helpommin alas. Musta on taas tullut helvetin laiska ihminen, mä en jaksa panostaa, mä nyt otin vaan kuivaa kanariisiä, mä heitän tietysti kun ketsuppia sen päälle vaan. Musta on tullut laiska, mä oon jotenkin kyllästynyt kokkaamiseen totaalisesti, mutta nyt mennään näillä. Sitten kun ei enää uppoa kuiva kanariisiin, niin mä sitten motivaation puutteessa alla sitten taas panostaa ruokaa. Nyt on loppupäivän ruot pakattu mukaan ja tässä vaiheessa yleensä kello on 1, kello on 3, vähän riippuu millainen alkupäivä on ollut. Sitten mä lähden toimistolle, tekee muita töitä, joten let's go! Tässä toimistossa mä käytännössä suurimman osan päivästäni kulutan. Täällä menee 6-12 tuntiakin parhaimmillaan. Eli mitä täällä mä teen, niin mä hoidan mun valmennettavia, teen niitä treeniohjelmia, ruokavalioita, hoidan ne kuntoon, keskustelen niiden kanssa. Pyöritän Test Originalia verkkosivuja ja toisella puolella meillä on tuo varastossa. Tällä hetkellä me ollaan muuttamassa tästä tiloista isompiin tiloihin. Meillä on aika paha tilan puute. Me ollaan tuossa 3 kuukauden päästä pääsemässä sitten 4 kertaa isompiin tiloihin. Harpata ylös oikein kunnolla. Mutta sinne asti sinnitellään vielä näissä pikkutiloissa. Tänään meillä on tämmönen laatutsekkauspäivä Test Originalilla. Eli me vähän testataan eri vaatteita. Esimerkiksi noi farkut tänään tsekattiin. Meillä on ollut aina ongelma mulla semmonen, että kehorakenteella ei oikein löydy hyvin farkkuja. Kun on iso treenit, iso perse, niin ei oikein tunne olonsa mukavaksi farkussa. Joten meillä on nämä Test Originalin farkut. Ja tänään me käytiin muun muassa kyykkäämässä parilla huntilla. Ja katsoin, että pystyy tätä farkulle kyykkäämään. Ja... Eli jos farkulla pystyy kyykkää rennosti 200 kiloa ilman, että ne kiertää tai puristaa tai ahdistaa sua missään, niin ei pitäisi olla minkäännäköisessä arkisessa tilanteessa myöskään sen kaltaista ongelmaa. Elikkä noilla pystyy kyykkäämään, noilla pystyy mennä kouluun, noilla pystyy mennä bisnestapaamisiin, noilla pystyy tehdä ihan mitä vaan.
eikä pitäisi ostaa ekaista, joten me tehtiin kehoraketalle farkut. Mutta tällainen oli mun päivä tänään, eli aamusta iltana taas mentiin ja pahdettiin, ja nyt mä menen tästä kotiin vaimon luokse. Kiitos kun katsoit videon alusta loppuun, ja nähdään heti ensi kerralla.